Jossan ja tervetuloa uuden Tupekon naideen pariin. Tänään on lauantai ja viimeinen päivä Tupekonissa. Tänään mulla ei ole mitään ohjelmaa, mutta mä täällä kiertelen ja teen kaikkea. Mutta mennään suoraan Tupekon vilinän pariin. Jenna, sano moi. Moi, sano säkin moi. Moi. Aava, mitkä fiilikset? Hyvät ja kivat. Hyvät ja kivat. Se ei ollut yhtään hauskaa, mä tiedän sen. Me ollaan täällä näin ja me syödään karkkia. Ja oikeesti me nähtiin Tuure, mutta se lähti johonkin, niin me ei saatu siltä kuvaa. Me lähdettiin seuraamaan sitä, mutta ei me sitten viittitty mitenpäin seuraa sitä. Mutta ne jatkuu kohta uudestaan. Moikka Leivin katsojat! Meillä on superhauskaa Tupekonissa. Jos et ole täällä, niin Leivi ottaa sinut mukaan. Moi. Aivan puhki. Se menti äsken Ninja radalla. Kumpi voittaa Ninja radalla? Mika. Miklu. Kiitos. Voitteko sanoa vielä mullekin? Kaikki Levalin kanavan seuraajat, mä oon Pikku Pisku ja mä tulin Tupekoniin tänään. Mä en päässyt eilen, mutta täällä on. Moi, terveys kaikki! Terveisiä videolle. Hei, terkkui! Kerkis sanoa ihan nopeasti jotain mun videolle. Kuvaa sen. Joo. Moi, mä oon Elisa Maik. Mä sijaan tässä karkkiin. Ja me ollaan siis Tupekonissa. Mä sain tällaisen mysteeriboksin. Täällä on kuulemma nominamikarkkeja. Moi! Moikka! Sanokaa hummatkin jotain. Noniin, terveisiä sinne ja sinne. Terveisiä kaikille, pitäkää ihanaa syksyä. Miksi mä pilasin? Ja Tuure Boelius. Ja vastaan. Älkää tilata. Tilatkaa Manni, sillä vähemmän kuin mulla. Come on! Just oli miitti, mikä ei ollut edes niinku virallinen miitti, vaan se oli epävirallinen mun oma järjestämä miitti. Mikä oli niinku pop-up meet, eli sinne saa järjestää milloin haluaa meetin. Niin siinä kävi yli 200 ihmistä ja anteeksi vielä niille, ketkä jäi yli. Eli siis ilman nimmaria. Mun piti lähteä siitä. Mä tarvin juotavaa ja kaikkea. Ja kiitos jollekin, joka toi tämän pullon. Ja joo. Kiitos kaikille, ketkä kävi, moikkaa. Ja sori niille, ketkä ei saanut nimmaria. Me ollaan nyt täällä ja me ollaan sijailtu hetki nimmareita ja nyt me varmaan jatketaan niiden nimmareiden ja koska me tulee vielä muita ja sit me mennään vähän ajan päästä kattoon videoon. Mutta jos emme tiedetty ja olemme, että tässä tulee meillä molemmilla aika ongelmia. Tämä on kyllä vahva. Roikkuu siellä. Ei mitään näkään päästä. Nyt on. Yeah.
täällä on lippis. Sitten täällä on jo meikin puhdistussieniä. Sitten täällä on kuivashampoota. Sitten täällä on konja C-sieni. Sitten täällä on seiska. Sitten täällä on tällaisia. Ja sitten täällä on tällaisia. Jussa, tsekkaat Levalin kanavaa. Tilaat tosta alhaalla ja kello päällä. Moikka kaikki Levalin katsojat, se on Jaakko Markkali tässä. Terveisiä tälle kanavalle ja ei muuta kuin hyviä videon katsomishetkiä. Terve! Mikä meininki? Hyvää syksyä kaikille. Eikä siinä. Aika nopeasti tää paikka, kun toi lava loppu. Terveisiä. Moro! Ei oo, jatka tänne tuonne. Moi! Nyt me ollaan päässyt pois Tubeconista ja me saatiin tällaiset Stockmannilta tällaiset tuotepaketit tai tällaiset, missä on kaikkia tuotteita. Niin nyt mä ajattelin unboxata tähän. Ja ensimmäiseksi täältä tulee Lush Fresh Handmade Cosmetics. Ja tää on joku lappu, en tiedä mikä. Sitten täältä tulee karkkipussi. Sitten täältä tulee tällainen patukka. Tää on oikeesti ihan sikahyvää. Tää on proteiinipatukka, mutta ihan sikahyvää. Viime vuonna saatiin asia. Sitten täältä tulee kynsilakka. Haluan sä saat sen. Sitten täältä tulee ilmeisesti, en tiedä mikä on, jonkinlainen meikkituote. Täällä on Socket, tällainen marmori, mutta on joku tällainen. Sitten täällä on kylpypallo, mä tiesin jo tästä muodosta. Sitten täällä on joku meikkituote. Oliko se Tubeconissa ja jos olit,